Hyvää huomenta. Lämpimästi tervetuloa tähän tilaisuuteen kuuntelemaan ja keskustelemaan aiheesta Suomi ja uusiutuvan energian vallankumous. Tervetuloa niin täällä läsnäolijat kuin verkkolähetyksen seuraajat. Minä olen Anu Kuistiala ja toimin tämän tilaisuuden juontajana. Ihan aluksi pari käytännön asiaa. Te voitte jättää kysymyksiä chattiin koko tämän keskustelun ajan. Ja me vastataan niihin kysymyksiin paneelin jälkeen ja toisen kerran sen jälkeen, kun on haastateltu korkean asiantuntijoita. Te täällä paikalla olijat voitte kysyä tietysti ihan livenä ja myös kirjautua chattiin, jos haluatte sen flyerissa olevan QR-koodin kautta. Eli 2 mahdollisuutta kysyä kysymyksiä, käyttäkää ihmeessä tilaisuutta hyväksenne. Nyt haluaisin pyytää tänne lavalle korkean asiakkuuksista vastaavan johtajan Jussi Liljan lausumaan avaussanat. Kiitos Anu. No niin, lämpimästi tervetuloa Korkean puolesta, eli nimeni Jussi Lilja vastaa asiakkuuksesta Korkealla. Ehkä kaikille teille ei ole Korkea tuttu, niin ajattelin, että muutamalla sanalla kerron, mitä Korkea tekee ja alustan sitten tämän tilaisuuden kertomalla vähän yhtiöstä. Eli me toimitaan hankekehitysvaiheessa uusiutuvassa energiassa. Meillä on tällä hetkellä yli 11 gigawattia hankevirtaa 8 eri maassa, eli me toimitaan Euroopassa, Pohjois-Amerikassa ja Etelä-Amerikassa. Tätä kokonaisuutta meillä toteuttaa 100 tekijää, eli sekä paikallisesti näissä meidän yhteisyrityksissä että sitten täällä Suomessa. Ja se meidän hankevirtamme koostuu tällä hetkellä pääosin aurinkoenergiasta, myös jonkin verran tuulivoimaa sekä sitten huomattavissa määrin jo akkuvarastointia, joka on jo nykyaikaa. Seuraava askel luonnollisesti, josta paljon jo mediassa tietenkin puhutaan, niin on vety. Eli vetyhankkeita todennäköisesti tässä tulevien vuosien aikana sitten tulee myös Korkean hankevirtaan. Meidän kasvu on ollut huomattavaa ja haluan tässä vaiheessa jo kiittää kaikkia meidän asiakkaita ja sijoittajia, jotka on ollut mukana tässä kasvussa. Me on eilen tiedotettu merkittävästä kaupasta, eli me on laajennuttu Iso-Britanniaan ostamalla meidän pitkäaikaisen kumppanin uusiutuvan energian liiketoiminnot, eli RSF Capital Partners -yhtiön uusiutuvan energian liiketoiminnot. Meillä on tänään paikalla James Spooner tästä kyseisestä yhtiöstä, joka on nykyään siis Korkean työntekijä ja myös sitten vastaa meidän Mergers and Acquisitions -liiketoiminnasta sitten Korkean johtoryhmässä. Lämpimästi tervetuloa teille kaikille. Kiitän tässä vaiheessa jo ulkoministeriä puheesta, panelisteja, Anua ja kaikkia teitä, jotka olette paikan päällä sekä siellä linjoilla. Meitä on täällä tupa täynnä ja useampi 100 ihmistä siellä linjoilla. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos Jussi. Kiitos. Hyvä. Seuraavaksi meillä on vuorossa ulkoministeri Elina Valtosen puhe. Hänenhän piti alun perin olla täällä läsnä, mutta hän on nyt virkamatkalla, joten sen sijaan kuulemme ministerin videotervehdyksen. Arvoisat kuulijat, energialla on aina ollut iso merkitys myös ulkopolitiikassa ja sitä on aina käytetty myös ulkopolitiikan välineenä. Energialla on välttämättömyyshyödykkeenä aivan omanlaisensa raskas asema ja energiavarat maailmassa ovat osin epätasaisesti jakautuneet. Energian ympärillä on käyty sotia, energian ympärille on luotu strategisia liittoumia. Energiarikkaat valtiot ovat käyttäneet energiavarojaan ulkopoliittisten tavoitteidensa edistämiseen tavalla, jota muut valtiot eivät välttämättä ole hahmottaneetkaan. Esimerkiksi Nord Stream-kaasuputket olivat Suomelle ennen kaikkea talous- ja ympäristökysymys. Venäjälle ne eivät koskaan olleet vain sitä. Venäjälle Nord Stream oli tapa sitoa Eurooppa yhä tiiviimmin itseensä ja tapa kiertää Ukraina kaasutoimituksessa. Venäjän hyökkäyssota Ukrainassa on politisoinut energiamarkkinat globaalisti ja nopeuttanut osaltaan energiamurrosta. Sota on asettanut merkittäviä energiapoliittisia hankkeita uuteen valoon Euroopassa ja Suomessa sekä muistuttanut meitä energiapolitiikan vahvasta suhteesta turvallisuuspolitiikkaan. Lähi-idän tilanteen kriisiintyminen
puolestaan heijastuu raakaöljyn hintaan. Tässä puheenvuorossa aion keskittyä historiallisten käänteiden sijaan ennen kaikkea tulevaisuuteen. Siihen, miten Suomi aikoo kääntää energiamurroksen edukseen. Ja toisaalta siihen, miten siirtymä kohti puhdasta energiatuotantoa muuttaa globaaleja valtasuhteita. Puhtaalla energialla on merkittävä painoarvo hallitusohjelmassa. Visiomme on nostaa Suomi puhtaan energian ja ilmastokädenjäljen edelläkävijäksi. Luomme puhtaan talouden kasvua kotimaassa ja viemme puhtaan teknologian ratkaisuja ja suomalaista osaamista maailmalle. Päästötön, kohtuuhintainen ja toimitusvarma sähkö on Suomelle merkittävä etu kilpailtaessa puhtaan teollisuuden investoinneista. Se on myös edellytys fossiilisten polttoaineiden korvaamiseksi sähköön perustuvilla ratkaisuilla teollisuudessa, lämmityksessä ja liikenteessä. Hallitus onkin asettanut tavoitteeksi kaksinkertaistaa puhtaan sähkön tuotannon kotimaassa. Hallitus edistää tuulivoima- ja aurinkovoimainvestointeja, joilla on paljon potentiaalia tulevaisuuden uusiutuvina energiamuotoina. Suomeen tarvitaan myös lisää ydinvoimaa. Hallitus haluaa luoda hyvät toimintaedellytykset kestäville investoinneille, paitsi fossiilittomaan energiantuotantoon, myös energian varastointiin ja uusiin energiaratkaisuihin, kuten vetyyn. Tavoittelemme Suomesta Euroopan johtavaa vetytaloutta. Suomella on erittäin hyvät edellytykset kasvaa energian suurvallaksi. Suomeen rakennetaan tällä vuosikymmenellä ennätyksellisen paljon uutta sähköntuotantokapasiteettia. Elinkeinoelämän keskusliiton keräämien tietojen mukaan Suomeen on tällä hetkellä suunnitteilla vihreään siirtymään liittyviä investointeja yli 200 miljardin euron edestä. Näistä noin puolet liittyy tuulivoimaan. Suuri osa investoinneista on vasta varhaisessa suunnitteluvaiheessa, eikä niiden toteutuminen ole varmaa. Mittaluokka kuitenkin osoittaa Suomella olevan todellista vetovoimaa investoinneille. Puhtaan siirtymän investointiaalto tarjoaa teollisuuden uudistamiselle suurimman muutosvoiman vuosikymmeniin. Me emme kilpaile investoinneista massiivisilla valtion tuilla. Hallitus hakee kilpailuetua kasvattamalla TKI-rahoitusta, kehittämällä energian siirtoinfrastruktuuria sekä sujuvoittamalla lupaprosesseja. Nämä toimet luovat toimintaympäristön vakautta yrityksille ja investoinneille. Suomen vakaa yhteiskunta lisää houkuttelevuuttamme investointien kohteena. Sijoittajien kokemaa turvaa kasvattaa myös NATO-jäsenyytemme. Puhdas energia ja energiaomavaraisuuden lisääminen vähentävät energiariippuvuuttamme kolmansista maista ja parantavat huoltovarmuuttamme. Vahva energiaomavaraisuus on osa EU-tasollakin tärkeää strategista kilpailukykyä. Lähellä tuotettava puhdas energia parhaassa tapauksessa demokratisoi energian tuotantoa, huomioi haavoittuvimmassakin asemassa olevat kuluttajat ja lisää työllisyyttä paikallisesti. Suomi voi olla tässä tarjoamassa ratkaisuja myös maailmalla. Hajautettu energiantuotanto voi lisäksi osaltaan parantaa energiaturvallisuutta. On tärkeää turvata energiajärjestelmiemme toimivuus eri sääolosuhteissa sekä kyber- ja hybridi-iskuja vastaan. Energialähteiden moninaisuutta ja omavaraisuutta on tarkasteltava suhteessa laajempaan turvallisuusympäristöön. Puhtaan energian tuottamiseen tarvitaan tuotantopanoksia, kuten mineraaleja ja teknologiaa kolmansista maista. Globaalisti energiasiirtymä muuttaa valtioiden valtasuhteita siten, että fossiilienergiaa tuottavien maiden vaikutusvalta vähenee ja uusiutuvaa energiaa, sen tuotannossa hyödynnettävää teknologiaa sekä kriittisiä maametalleja ja mineraaleja tuottavien valtioiden valta lisääntyy. Puhtaan energian murros on yhdenlainen vaurauden uusjako. Tässä kohtaa meidän on tärkeää muistaa myös globaali etelä. Mikäli globaalin etelän maat pääsevät uusiutuvan energian aallonharjalle, uusjako muuttuu. Maat kuten Brasilia, Chile, Meksiko ja Etelä-Afrikka ovat tärkeitä myös kriittisten raaka-aineiden tuottajina. EU ja Suomi ovat rahoittaneet Afrikan, Kaakkois-Aasian ja Etelä-Amerikan vihreää siirtymää. Suomalaisyritykset voivat osaltaan myötävaikuttaa globaalin etelän maiden siirtymistä puhtaampiin ja kestävämpiin ratkaisuihin. Niin Suomessa kuin muuallakin Euroopassa yhteiskunnan ja teollisuuden digitaalisen ja vihreän siirtymän nopeus on toistaiseksi sidottu Kiinasta saatavien kriittisten raaka-aineiden saatavuuteen.
Pandemia ja Venäjän Ukrainaan kohdistama hyökkäyssota ovat viimeistään osoittaneet Euroopan haavoittuvuuden toimitusketjujen häiriötilanteessa. Poliittinen epävakaus raaka-aineiden tuottajamaissa ja ympäristökysymykset voivat osaltaan lisätä epävarmuustekijöitä. Kiinan globaalin roolin vahvistuminen haastaa Suomen ja Euroopan. Siksi meidän on tiivistettävä yhteistyötä samanmielisten kumppaneiden, kuten Australian, Etelä-Korean ja Japanin kanssa. Samaan aikaan Kiina on Suomelle tärkeä kauppakumppani. Reilua sääntöperusteista kauppaa pitää jatkaa ja kehittää, mutta meidän on vähennettävä strategisia riippuvuussuhteita Kiinaan. Kaupallisten keskinäisriippuvuuksien maailmassa ei ole realistista tai tavoiteltavaakaan pyrkiä eroon kaikista riippuvuuksista. On kuitenkin tärkeää pyrkiä vähentämään riippuvuuksia ja diversifioimaan toimitusketjuja ekologisesti, sosiaalisesti ja taloudellisesti kestävällä tavalla. EU:n kolmansien maiden kanssa solmimilla raaka-ainekumppanuuksilla on tässä keskeinen rooli. Suomi tukee näiden kumppanuuksien solmimista. Taloudellinen valtapolitiikka eli geotalous muovaa globaalia talousjärjestystä ja markkinat pirstaloituvat. Samalla taistelemme globaalimarkkinoilla standardien luojan roolista. EU vaikuttaa monilla aloilla globaalien standardien muotoutumiseen suurien sisämarkkinoidensa johdosta, ja EU-standardit ovat laajasti käytettyjä myös vientimarkkinoillamme. Samalla teollisuuspolitiikka ja valtion tuet ovat tehneet paluun maailmalla. Esimerkiksi USA:n 700 miljardin dollarin tuet vihreälle siirtymälle sisältävät merkittäviä kotimaisuusvaatimuksia. USA:n Inflation Reduction Act lainsäädännön tavoitteena on tukea vihreää siirtymää ja teollisuustuotantoa USA:ssa. Kyseessä on Yhdysvaltojen historian merkittävin liittovaltiotason ilmastotoimi. USA:ssa jo toimivat suomalaisyritykset voivat hyötyä lakipaketista, mutta vientiyritysten kilpailuasetelma voi vääristyä. IRA-lainsäädäntö on myös omiaan heikentämään vapaakaupan periaatteita, jotka ovat maailman kauppajärjestöön WTO:n ytimessä. Me emme halua lähteä tukikilpailuun. Suomelle vapaa, vääristämätön ja sääntöpohjainen kauppa on perustavanlaatuisen tärkeää. Se on myös ilmastonmuutoksen torjunnan kannalta tehokkaampaa. On olennaista, että puhtaan energian teknologiaa ja tuotteita voidaan viedä ja tuoda mahdollisimman vapaasti yli rajojen. Tästä johtuen Suomi edistää puhtaan energian kaupan vapautta ja avoimuutta esimerkiksi yhteistyössä USA:n kanssa sekä EU:ssa ja WTO:ssa. Ehdottaisinkin harkittavaksi, voitaisiinko WTO:ssa sopia uusiutuvaa energiaa koskevasta kaupan vapauttamispaketista. Tämä parantaisi suomalaisyritysten mahdollisuuksia kansainvälisessä kilpailussa avaamalla vientimarkkinoita ja yhtenäistämällä energiateknologian standardeja. Ottaen huomioon energiakriisi ja USA:n hallinnon myönteinen suhtautuminen uusiutuvan energian hyödyntämiseen, tällaiselle hankkeelle voisi nyt olla tilausta. Energiatuotannon puhdistaminen on keskeisen tärkeää ilmasto- ja luontokriisin pysäyttämiseksi. Ilmaston lämpenemistä aiheuttavista kasvihuonekaasupäästöistä noin 80% on peräisin energiantuotannosta ja kulutuksesta, liikenne mukaan lukien. Suomessa elinkeinoelämä on sitoutunut Pariisin ilmastosopimuksen 1,5 asteen tavoitteeseen sekä tukee laajasti Suomen 2035 ilmastotavoitteita. Kunnianhimoinen ilmastopolitiikka Euroopassa ja maailmalla luo ennennäkemättömät vientimarkkinat ja kasvumahdollisuuksia juuri suomalaisille yrityksille. Monen suomalaisyrityksen liiketoiminta pyrkii osaltaan ratkomaan aikamme kestävyyshaasteita. Suomalaisten yritysten ratkaisujen globaali päästöjä vähentävä vaikutus maailmalla onkin merkittävä. Ilmasto- ja ympäristöratkaisujen viennistä syntyy Suomen globaali ilmastokädenjälki. Suomalaisilla yrityksillä on tarjota monipuolisia puhtaan energian ratkaisuja ja osaamista. Tuulivoima-alalla suomalaisilla toimijoilla on tarjota esimerkiksi hankekehitysosaamista, infrastruktuuriratkaisuja sekä sääjärjestelmiä. Vetyalalla valikoima ulottuu laitteistoista laitoskokonaisuuksien suunnitteluun ja laitosten turvallisuuteen. Suomella on tunnetusti korkeatasoista ydinteknologia- ja ydinturvallisuusosaamista, maailman ensimmäinen ydinjätteen loppusijoituspaikka sekä osaamista ja konsepteja pienydinvoimasta.
Suomi on perinteisesti ollut vahva myös energiatehokkuuteen liittyvien laitteistojen valmistuksessa. Te sijoittajat olette osaltanne avainasemassa kestävien ratkaisujen käytäntöön viennissä ja investointien aikaansaannissa. Kestävyyskriteerien sisällyttäminen yhä enemmän rahoitusten ehdoksi, esimerkiksi osana EU-taksonomiaa, luo pohjaa puhtaammalle tulevaisuudelle. Ulkoministeriö toimii suomalaisten toimijoiden apuna niin kotimaassa kuin ulkomaillakin. Edistämme päivittäin suomalaisen osaamisen ja suomalaisten yritysten mahdollisuuksia maailmalla. Tuotamme tietoa vientikohdemaista ja liiketoimintaympäristöistä, avaamme ovia, järjestämme Team Finland viennin edistämisvierailuja ja ratkomme kaupan esteitä. Olemme mielellämme teidän palveluksessanne. Kiitos. Ulkoministeri Valtoselle puheenvuorosta. Valitettavasti tämä skriini täällä studiossa teki tänään ja kuva ei näkynyt tässä, mutta ääni kuului ja ymmärtääkseni verkossa kaikki toimi hyvin. Mutta kiitos ministerille vielä puheenvuorosta. Kohta meillä on vuorossa paneeli. Paneelistit ovatkin tulleet jo lavalle, mutta sitä ennen Korkean Senior Advisor Minna Korkeaoja avaa vähän paneelin teemoista. Ole hyvä. Kiitos Anu ja hyvää aamupäivää minunkin puolesta sekä tänne saliin että sinne linjoille. Meille energia-alalle tulee joulupukki joka vuosi vähän etuajassa, kun alan kansainvälinen tutkimuslaitos IEA julkaisee jokavuotisen World Energy Outlook-raporttinsa. Tänä vuonna toi yli 300-sivuinen raportti ehkä tiivistyy lyhyen toteamaan, josta itse asiassa ulkoministerikin tuossa mainitsi, että vielä on ovi auki 1,5 asteelle. Keskeistä tässä on se, että vuoteen 2030 mennessä globaalisti me pystyttäisiin kolminkertaistamaan uusiutuvien tuotanto, pystyttäisiin tukemaan kehittyviä ja kehitysmaita puhtaan energian investointien myös kolminkertaistamisessa ja pystyisimme pienentämään fossiilisten polttoaineiden käyttöä jopa 4. Valitettavasti näihin tavoitteisiin ei päästä jo päätetyillä toimenpiteillä, vaan kehitystä on välttämätöntä nopeuttaa. Suomen näkövinkkelistä meillä on aika hyvä tilanne. Meidän sähkön tuotanto on lähes päästötöntä. Vuositasollakin tänä vuonna ollaan jo yli 90% luvuissa. Päästötön tuotanto kasvaa edelleen ja olemme onnistuneet vähentämään päästöjä paljon nopeammin kuin ehkä ajattelimme, osittain tietysti energiakriisin vauhdittamana. Mutta meillä on paljon vielä tehtävää lämmityksen, teollisuuden, liikenteen ja muiden päästöjen vähentämisessä. Ja ehdottomasti helpoin tapa vähentää näitä päästöjä on sähköistäminen. Sekä kiinteistöjen että teollisuuden tarvitseman lämmityksessä voidaan käyttää sähkökattiloita tai lämpöpumppuja ja liikenteessä sähköisiä ajoneuvoja. Meillä Suomessa on muutama valttikortti, jotka me ollaan ehkä perinteisesti ajateltu, että eivät ole valttikortteja, nimittäin hyvä sähkön siirtoverkko ja harvaan asuttu maa. Ja meillä on tilaa uusiutuvan energian investoinneille ja uusille siirtoverkoille. On arvioitu, että me voitaisiin Suomessa tuottaa jopa yli 10% Euroopan tarvitsemasta vihreästä vedystä ja yhdessä Ruotsin kanssa jopa yli 25%. Ihan tuoreen selvityksen mukaan vihreän vedyn tuotantoon tarvittava sähkö voisi jopa yli 2-kertaistaa nykyisen sähkön käyttömme vuoteen 2040 mennessä. Vallitseva taloussykli ei tällä hetkellä tue investointihankkeita. Paljon puhutaan myös kansallisista tuista, jotka houkuttelee investointeja muualle. Yksi niistä, ehkä suurin, on tuo ulkoministerin äsken mainitsema IRA-paketti USAssa. Myös luvitus hidastaa investointeja sekä meillä että muualla. Samalla kun vähennämme päästöjä ja toivottavasti saamme ilmaston lämpenemisen pysäytettyä, meidän on myös pidettävä huolta luontopääomasta. Yksityinen sektori, sijoittajat ja rahoittajat etunenässä on vauhdittanut luonnon monimuotoisuuden säilyttämistä ja vahvistumista. Miten sitten viisaasti pelaamme Suomen valttikortit ja olemme kokoamme suurempi toimija meneillään olevassa vihreässä siirtymässä? Sähköistämistä vaativat toiminnot ja vihreän vedyn hankkeet tarvitsee toteutuakseen edullista uusiutuvaa sähköä, mutta tässä onkin se iso kysymys, kumpi tulee ensin, muna vai kana? Miten verkonrakentajat ja luvittajat pysyvät tässä matkassa mukana? Ja miten kaikki toteutetaan niin, että sekä kansalaiset että luonto kiittää?
Kiitos Minna. Kohta ratkomme sen tässä paneelissa vai kuinka? Näin toivon. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Tervetuloa panelistit. Meillä onkin täällä hieno joukko koolla. Esittelen ensin panelistit. Meillä on Fingridin hallituksen puheenjohtaja Hannu Linna. LUT-yliopiston tutkimusjohtaja Petteri Laaksonen. Rambollin johtava asiantuntija Elina Salo-Miilumäki sekä yksi Korkean perustajaosakkaista hallituksen jäsen Martti Malmivirta. Tervetuloa. Haluaisin aloittaa siltä, mitä äsken ulkoministeri Valtonenkin sanoi, että Suomen suunniteltujen vihreiden investointien arvo on noussut jo 200 miljardiin. Ja puhtaasta sähköstä on tulossa keskeinen kilpailutekijä ja hyvinvoinnin lähde Suomelle. Eli Suomella on nyt siis loistava mahdollisuus nousta puhtaan energiantuotannon suurvallaksi. Petteri, haluaisin kysyä sinulta tähän ensin, että mitkä ovat Suomen kilpailuvaltit ja miten isoista mahdollisuuksista tässä on kyse? Kilpailuvalttinahan meillä on se, että meillä on hyvin tyhjää maa-aluetta, johon voidaan rakentaa aurinkoa ja tuulta. Meillä on hyvä infrastruktuuri ja sitten meillä on paljon osaavaa porukkaa. Miten iso tämä mahdollisuus on, niin Fingrid, Gasgridhan julkisti heidän selvityksiä. Siellä on heidän liittymäkyselyitä, niin 340 gigawattia, joka vastaa 1000 terawattituntia. Se on yli 10 kertaa Suomen nykyinen sähköntuotanto. Eli tämä on niin kuin täysin mahdollista. Okei, jatketaan tästä vielä lisää. Mutta Martti, haluaisin kysyä sinulta, että aiemmin aurinkoenergiaa pidettiin näillä leveyksillä, katsotaanko tänäänkin säätö, lähinnä vitsinä. Mutta nyt Suomi on nousemassa tässäkin asiassa niin merkittäväksi tuottajaksi. Kerro vähän, että miten kylmästä ja pimeästä maasta kasvoi merkittävä aurinkoenergian tuottaja ja mitä tulevaisuus näyttää? Saanko kuitenkin lyhyesti kommentoida Petterin puheenvuoroa, koska teen sillan tuohon ulkoministerin esitykseen. Suomen nykyinen hallitus joutuu tekemään meille ja tulevat hallitukset Naton aikaisen ja jälkeisen uuden geopoliittisen strategian, missä täytyy olla hyviä syitä muitakin kuin Naton 5. artikla, miksi länsi haluaa puolustaa Suomea. Ja mä luulen, että Petterin ja LUTin pitkään tutkima ja maalailema kuva puhtaan vihreän energian suurvallasta, joka olisi merkittävä toimija Euroopan unionin sähköntuottajana ja tähän liittyvän vihreään vetyyn pohjautuvan teollisuuden toimijana, voisi olla yksi keskeinen tukijalka Suomen turvallisuuspolitiikkaan myöskin jatkossa. Eli me ei puhuta pelkästään taloudesta, vaan keskeisesti Suomen uudesta geopoliittisesta strategiasta. No miksi sitten auringolla voisi tuulen ja muiden uusiutuvan energian muotojen rinnalla olla keskeinen rooli tässä? Tällaisena päivänä varsinkin voi kysyä sitä. Todellisuudessa Suomen aurinkosäteily on samaa luokkaa kuin pohjoisen Keski-Euroopan Englannin säteily. Ja vaikka meillä on pieni etäisyyshaitta tässä verrattuna näihin alueisiin, niin yllättäen tämä meidän parjattu ilmasto ja säätila tukee meitä tässä. Eli meidän puhdas, kirkas, kuulas, kylmä talvi-ilma ja niin edelleen auttaa tämän auringon talteenotossa. Ja me päästään tällä hetkellä tämmöisellä bumerangimuotoisella alueella jostain Kokkolasta Imatraan Etelä-Suomessa yli 1000 kilowattitunnin neliömetriä kohti säteilyarvoihin vuodessa, joka nostaa nyt sijoittajien kannalta keskeisen pääoman punnitun keskihinnan yli sen minimiraja, mitä vaaditaan. Ja teoriahan sanoo, että kun mennään sen weighted average cost of capitalin yli, niin kaikki investoinnit kannattaa toteuttaa. Me olemme nyt aurinkoenergian osalta päässeet viimeisen 1,5 vuoden aikana tähän tilanteeseen. Nykyinen turbulenssi, korkojen, inflaation ja niin edelleen osalta heilauttaa tätä, mutta suunta on selvä. Suomi voi olla merkittävä toimija aurinkoenergian tuotannossa osana tätä äsken kuvattua puhtaan energian suurvaltaa. Hienoa. Hannu, saadaanko tähän kuvaksi se Fingridin ennuste? Kysyn. Fingridin uusiutuvan energian kasvuennusteet, tuossa näkyy tässä kuvassa, ovat todella huimat. Niin Hannu, mitä tarvitaan, että nämä mahdollisuudet saadaan käyttöön ja myös osaksi kantaverkkoa? No ensinnäkin tarkennetaan sen verran, että tämä ei oikeastaan ole ennuste, vaan tämä on niin kauan kuin tuo väri säilyy tuossa tuommoisena vahvana, niin se on jo tapahtumassa olevaa.
Eli ainakin nuo 4, tai se nyt voi sanoa tästä eteenpäin, kun eletään 23 vuoden loppupuolta, se 6000 megawattia, joka siinä vasemmassa reunassa näkyy, se on jo ylitetty. Ja kyllä ne 2 seuraavaa toteutuvat ilman muuta. No sitten se epävarmuus jonkin verran lisääntyy, kun mennään sinne eteenpäin, mutta nämä on kuitenkin tiedossa olevat liitynnät, joihinka tämä pohjautuu. Että tässä ehkä nämä korkoasiat, mihin tuossa edellä viitattiin, niin ne niin kuin tuo turbulenssia tähän ja voi tuoda epävarmuutta, mutta kyllä tätä voi aika hyvänä pohjana pitää. No sitten jos ajatellaan tätä, niin kaikki tämmöinenhän vaatii, että verkko toimii. Et voi torilla lisätä myyntiä, jos et saa torilta pöytää. Eli verkon täytyy kyetä ottamaan vastaan ja kuljettamaan se sähkö. Nyt nämä viimeisten vuosien investoinnit, mitä Fingridillä on tehty, aika paljon tuli kritiikkiäkin siitä, että miksi rakennetaan niin vahvasti. Mutta enää ei ole sitä kritiikkiä ollut, kun tämä viime talvi koettiin ja nähtiin tämä asetelma, että kaikki se verkon rakentaminen on ollut kovasti tarpeellista. Yleensä verkkoinvestointi vaatii enemmän aikaa kuin mitä tuulipuistoinvestointi siitä, kun alusta lähdetään. Ja sen takia siinä täytyy tämmöinen ennakointi olla aika hyvin pelissä mukana. Kyllä sieltä löytyy paikkoja, joissa jatkossa varmasti tulee tilanteita, että kaikki se, mitä liityntöjä halutaan, niin ei ehkä ihan siinä aikataulussa saada. Mutta toisaalta on hyvä huomata, että vaikkapa tuulivoiman käyttäytyminen, siis historiassahan on ollut niin, että verkko on täytynyt mitoittaa sillä tavalla, että se varmasti saadaan se yksittäisen laitoksen teho kokonaisuudessaan mahtumaan sinne verkkoon. Mutta tuulivoiman osaltahan on se tilanne, että kun sitä ei tule silloin, kun ikään kuin kuluttaja tarvitsee, niin tämä hintahan heijastaa niin, että se saattaa se hinta mennä nollille silloin, kun tulee oikein paljon. No ei silloin edes mielekästä saada kaikkea sitä tuotantoa verkkoon, jos se tappiota tuottaa. Eli sielläkin on niin kuin mahdollisuus näitä pelisääntöjä vähän säätää ja se verkon kyky vastaanottaa kapasiteettia paranee. Et siinä oikeastaan niin kuin... Hyvä. Petteri oli kommentti. Niin, jatkasin tästä, että vedynvalmistusta tulee niin suuria määriä, että me ei kaikkea välttämättä estä meidän gridin kautta siirretä, vaan sähkön tuotanto ja itse se kulutus, se vedynvalmistus, ne tulee toisiaan lähelle. Se on kaikista taloudellisinta, eli tehdään sähkövety ja siitä ne kemikaalit yhdessä paikassa. Se tarkoittaa sitä, että tämä teollisuusmurros tapahtuu koko Euroopassa. Eli tätä sähköä ei siirretä, eikä vetyäkään siirretä Saksaan, vaan me tehdään täällä paljon teollisuustuotteita, joita viedään sitten eteenpäin. Ja ne tulee sijoittumaan niille paikoille, missä pystytään tuottamaan tätä sähköä paljon, aurinkoa ja tuulta. Hyvä. Elina, puhutaan vähän luonnosta. Uusiutuva energian merkitys on tietysti ilmastonmuutoksen hillitsemisessä oleellinen, mutta samalla tuulipuistot ja aurinkopuistot, ne on isoja rakennushankkeita ja vaikuttaa väistämättä luonnon monimuotoisuuteen. Niin miten pidetään huolta siitä, että myös biodiversiteetti otetaan huomioon näissä hankkeissa? Joo, eli kansainvälisten ja kansallisten tavoitteiden mukaanhan meidän pitäisi pysäyttää luontokato vuoteen 2030 mennessä, ja maankäyttö- ja rakennushankkeet on yksi suurimmasta luontokatoa aiheuttavasta tekijästä, ja luontokato on myös sijoittamiselle riski, tai aiheuttaa myös sijoittamiselle riskiä. Mutta meillä on keinoja hallita näiden hankkeiden luontovaikutuksia, ja meillä on jopa keinoja tehdä näistä hankkeista luontopositiivisia. Ja ensinnäkin me pystytään laskemaan biodiversiteettiä tällaisen biodiversiteettipisteytyksen kautta, ja keinoja sitten hallita on ensinnäkin tietysti välttää niiden kaikkien arvokkaimpien luontokohteiden hävittämistä ja toisaalta minimoimaan niitä vaikutuksia. Ja sitten toisarvoisesti me pystytään kompensoimaan, tehdä tällaista ekologista kompensaatioa joko siellä hankealueella tai hankealueen ulkopuolella. Eli meillä on tietoa ja meillä on työkaluja tällaisten jopa luontopositiivisten hankkeiden tekemiseen. Hyvä. Joo, Martti? Voisin tähän jatkaa.
ala, siis uusiutuvan energian kehittäjät Suomessa ja Euroopassa, ottaa tämän biodiversiteettiasian aika vakavasti. Ei pelkästään sen takia, että me olisimme hyviä kansalaisia tai meidän omat hallitukset velvoittaa, vaan sijoittajat odottaa tätä. Eli monilla sijoittajilla on taksonomian ja ESG-vaatimukseen liittyvät hyvin korkeat kriteerit, jossa tämä biodiversiteetti on osana. Nyt mä haluan asettaa kuitenkin asioita mittasuhteeseen. Suomessa meillä on tällainen uusiutuvan energian teollisten kehittäjien edunvalvonnan yhteenliittymä Auringosta energiakoalitio, jonka jäsenten oma näkemys seuraavan 10-15 vuoden aikana rakennettavasta aurinkovoimatehosta on luokkaa 20 gigawattia, itse asiassa huomattavasti enemmän kuin näissä Fingridin ennusteissa, mutta Fingrid tietää tämän, koska näitä ei ole ilmoitettu vielä järjestelmään. Auringon kehityssykli on paljon lyhyempi kuin tuulen, se on vuodesta 2. Mutta tämä 20 gigaa varmaan toteutuu. Jos se toteutuu, se vaatii noin 20-30 000 hehtaarin alueen. Kuulostaa suurelta. Se on alle promille Suomen pinta-alasta ja se on verrattuna metsäteollisuuden vuotuiseen päätehakkuisiin alle 1/3 yhden vuoden päätehakkuista. Me ei puhuta kovin suuresta alueesta. Jos globaalisti katsotaan tätä, jos me haluttaisiin, tämä on tietysti ihan hypoteettinen skenaario, kaikki maailman energia tuottaa vain ja ainoastaan aurinkopaneeleilla. Me tarvittaisiin suurin piirtein Suomen kokoinen pläntti maailmalla vuoden 2050 nykyistä yli 2-kertaisen sähköntuotannon hoitamiseen. Suomen kokoinen pläntti. No se kuulostaa paljolta. Mutta jos mietitään, mihinkä sitä maata tällä hetkellä käytetään, niin se sama 34 miljoonan hehtaarin suuruinen alue voitaisiin vapauttaa, jos me vähentäisimme globaalisti lihansyöntiä 5%. Sillä vapautuva laidunmaa kattaisi tämän 34 miljoonaa hehtaaria. Että täytyisi miettiä kanssa, että mihinkä sitä maata tänään käytetään ja miten niillä alueilla tämä biodiversiteetti toimii. Aivan. Hannu, sinulla joku? Joo, ihan lyhyesti tuohon, siis tuon asian tärkeys tähän luontoon liittyen, se tulee sieltä rahoituksen kautta, niin kuin tässä tuli, mutta että on niin kuin todettava, monta kertaa on sanonut, että energiatuotannossa tähän saakka on kannattanut aina investoida siihen, missä on kaikkein suurin vastustava kansanliike vastassa. Jos me ajatellaan historiaa vesivoiman suhteen, ydinvoiman suhteen, nyt olisi niin energia-alalla se mahdollisuus, että me niin oltaisiin ikään kuin sopusoinnussa sen kanssa. Ja se tulee sieltä, jos rahoitus ohjaa siihen ja sitten tietysti sääntely itsessään, niin kyllä siinä on, tämä on aika tärkeä pointti tässä. Mutta sitten vielä, kun ajatellaan tätä kuvaa, mikä tässä äsken oli näköisellä, niin kyllä siinä tullaan niille rajoille siinä 2030-luvulla, että tuohon Suomessa on se tilanne, että pohjoisesta voi sanoa, että jääkauden poistumissuuntaan, niin meille tulee aikamoinen tarve siihen sähkön siirtoon tai energian siirtoon. Ja siinä mielessä toivoisi, että se vety tulee tähän avuksi. Että voi sanoa, että nyt tiistaina julkaistun tutkimuksen mukaan niin tuommoinen 1,2 metrinen vetyputki, niin se pystyy 15 400 kilovoltin linjaa korvaamaan. Että jos meille tulee mahdollisuus ajatella tämä infra sekä vedyn että sähkön kanssa yhdessä, niin 30-luvulla tämä olisi iso juttu. Ja silloin se olisi myös luonnon kannalta aika hieno juttu, kuinka paljon vähemmän meidän tarvitsisi tehdä näitä siirtolinjoja. Siinä on yksi näkökulma. Petrillä oli vielä. Ihan vaan tämmöinen kommentti, että tämän ison kuvan toteutumiseksi, jossa Fingrid ja energiateollisuus on esitellyt tähän Suomen, niin se vaatii myös koko Suomen pinta-alan käyttöönottoa. Tällä hetkellä meillä on rajattuna tämä tutkakysymysten takia tämä itäinen Suomi. Mutta se ihminen on käynyt kuussa 60-luvulla. Muistan pikkupoikana kattoneen, niin sitä niin kyllä teknologialla pystytään asiat ratkomaan. Hyvä. Siirrytään tästä sujuvasti. Puhutaan seuraavaksi vähän esteistä ja haasteista. Et kun tehdään uutta ja valotetaan maailmaa, niin siellä on aina välttämättä jotain esteitä, mitä pitää voittaa. Mitä te näette suurimpina esteinä tai haasteina Suomen tiellä uusiutuvan energian suurvallaksi? Vaikka Martti aloittaa. Mä pitäisin rohkeutta, uskallusta. Nyt olisi aika, ihan niin kuin Hannu sanoo, tarttua härkää sarvista ja tehdä meistä tällainen suurvalta. No mitäs Hannu sanoo?
Kyllä tämä, että millä tavalla, siis loppujen lopuksi kysymys on siitä, että tuottajan täytyy tietää, että hän saa sellaisen hinnan siitä investoinnista tai niin kuin lopputuotteesta, että uskaltaa sen investoinnin tehdä. Sitten taas energian käyttäjä tarvitsee tiedon, että on riittävän paljon halpaa energiaa, että uskaltaa sen investoinnin tehdä. Ja tämä on ihan niin kuin se keskeinen asia tässä kysymyksessä. Mutta tämä ei pääse tämä peli toteutumaan, jos ei nyt juuri käytetä tätä tilannetta hyväksi ja olla ennakkoluulottomia, rakenneta sitä energian siirtomahdollisuutta. Sen verran, kun investorien kanssa on pari kertaa istunut, niin varmaan tässäkin porukassa paljon yleisöä, niin hyvä kysymys, johon mä oikein itse pysähdyin, on se, että onko vetyverkko olemassa vielä 2060? Sitä ei ollut tullut niin kuin ajatelleeksi, että se on tämmöisen kärsivällisen infrarahan kannalta, niin onpa muuten aika oleellinen kysymys. Kyllä. Elina, mitä näet esteenä tai haasteena? No jos mä ajattelen tätä luonnon monimuotoisuuden huomioimista, niin meillä ei ole Suomessa vielä varsinaisesti yhtenäistä käytäntöä tai yhtenäistä sääntelyä tästä asiasta. Ja mä uskon, että tämä sääntelykin on ehkä Suomessakin tiukentumassa. Britanniassa esimerkiksi uusissa infra- ja rakennushankkeissa on lainsäädäntö, että siellä tulee pyrkiä 10% nettopositiivisuuteen luonnon monimuotoisuusasioissa. Eli siellä on hyvinkin niin kuin korkealle asetettu tavoitteet ja uskoisin, että tähän suuntaan sitten myöskin Suomessa ollaan menossa. Petteri, esteitä tai haasteita? No tuossa tietysti Martin kanssa ollaan hyvin samaa mieltä tuo usko tähän asiaan, että meillä on tämä suomalainen pessimisti, eihän me kuitenkaan tässä onnistuta. Ei tämä voi toteutua. Ei se kuulu, täällä ei puhuta. Se on just näin, tämä suomalainen ongelma tässä mentaliteetissa on toinen. Ja toinen on tämä hyväksyttävyys. Eli ihmisten täytyy hyväksyä, että tämä on meille iso asia ja se tuo meille kaikille hyvinvointia. Eli Kalajoki hyvä esimerkki, joka kertoo siitä, että kun heille on rakennettu nyt tuulivoima, niin he voi rakentaa hyvinvointiaseman joka 1,5 vuoden välein niillä kiinteistöverotuloilla pelkästään. Tai sitten joku Luvia tai vastaava, joka ei tarvitse kohta enää kunnallisveroa ollenkaan. Niin ne on niin hyviä asioita, plus että sinne tulee hirveästi uusia työpaikkoja ja korkean osaamisen paikkoja koko Suomeen, koska tähän koskettaa nimenomaan tämä rakentaminen niitä alueita, missä ei ole kaupunkeja tai missä ei ole paljon ihmisiä. Tämähän tarkoittaa, että me rakennetaan niille alueille. Tässä on tavallaan niitä asioita, että hyväksytään se, että meillä tulee muutoksia. Ei tämä koko maata täytä. Se prosentuaalinen pinta-alan käyttö on tosi pientä ja uskotaan, että tämä on mahdollista. Martti. Vielä tähän jatkan, kun puhutaan, miksi tämä voi onnistua ja mistä pitää huolehtia, että se etu ei katoa meiltä. Tämän pinta-alan ja mahdollisuuden tehdä täällä paljon asioita. Lisäksi meillä on yllättävä vahvuus, meidän julkishallinto. Se voi kuulostaa monen mielestä hullulta. Meillä on korkealla kuitenkin kurkistuspaikka 8 muun valtion toimintaan tällä alueella. Ja uskokaa tai älkää, Suomi on ylivoimainen ykkönen uusiutuvan energian hallinnointiin liittyen. Meillä on läpinäkyvä, ennustettava, tehokas julkishallinto näissä asioissa. Asiat sujuu. Pitkälti siinä on kysymys siitä, että me voidaan keskustella paikallisten viranomaisten kanssa, joilla on nenät samaan suuntaan. He haluavat tehdä näitä asioita meidän kanssa. Ja voisi sanoa, että tärkeimpiä asioita on välttää tämän järjestelmän monimutkaistamista ja liikaa hallinnointia jatkossa. Tehdään niin kuin tähänkin asti. No, miten julkisuudessa oli vähän aikaa sitten uutinen, että tuulivoimainvestoinnit Suomessa ovat pysähtyneet ja sähkönkulutus kääntynyt laskuun. Pitääkö olla huolissaan? Petteri? No, ei varmaan tarvitse huolissaan olla, että sähkönkulutus tulee lisääntymään ja mehän nyt säästettiin viime vuonna, kun meitä kehotettiin säästämään. Kaikki eli vähän kylmemmässä ja ei käyttänyt sähkösaunaa, vaan lämmitti ulkosaunaa ja niin edelleen, niin onhan se säästänyt 6% tai onnistuu säästää sähköä, se on aika paljon. Mutta kyllähän ainakin, mitä me itse katsoin ympärillä, niin asenne on muuttunut, että ei tämä nyt enää ole hätä. Meillä on nyt yksi Olkiluoto 3 siellä pörisemässä ja 2000 megawattia lisää tehoa tuulivoimaa tulee, niin ei tämä sähkö ole enää meille niin kuin puute. Että kyllä me uskoisin, että tämä jatkuu. Se, mikä on niin kuin liittyy, Martti sanoi tuossa, rahahinta on noussut, se on kaikille investoinnille sama. Eihän se siitä muutu mihinkään, että mitä tahansa meinaa nyt investoida, niin rahahinta on toinen ja tämä
tekee tätä vaihtelua täsmälleen. Olen nähnyt nämä kaikki 10 vuotta tuulivoimaa rakentaneena, niin tiedän, että näitä tulee ja menee näitä aikoja. Osa noista investoinneista, mitä tuossa kuvassakin on, niin ne toteutuu joka tapauksessa, koska ne on jo päätetty tehdä. Rahoitukset on annettu niihin ja ne on tilattu ne koneet ja laitteet, niin se on vaan fakta, että se jatkuu, ja jos kehityskaari on 6 vuotta siitä, että aloitetaan ja saadaan se investointiin, niin voidaan me 6 vuotta tässä odottaa vaikka 2 vuotta, niin mitähän ei tapahdu, kun se kehitys jatkuu siellä. Se kehityskustannus on kohtalaisen pieni verrattuna siihen investointiin. Niitä kannattaa kehittää ja sitten tehdään investointipäätöksiä, kun homma on taas järkevä. Kyllä tämä jatkuu. Mitä Martti? Samaa mieltä, että nyt pitää ottaa vähän etäisyyttä tähän asiaan, eikä mennä päivän lehtiotsikoiden perässä ja rynnätä koko ajan eri suuntiin. Meillä on tällä hetkellä siis tämä ennustettu kysyntä tälle vuodelle noin 80 terawattituntia. Ja nyt ollaan hädissään, että mihinkä se 7 hävisi, minkä piti olla lisää täällä. Todellisuudessa meillähän on tämän sähkön kulutuksen ulkopuolella valtavan suuri liikenteeseen, lämmitykseen, teollisuuteen liittyvä noin yli 3-kertainen energiankulutussektori, joka pitäisi sähköistää. Toki sen sähköistämisen myötä me päästään paljon pienemmillä terawattituntiluvuilla siellä, mutta kuitenkin sen sähköistäminen jo 2-kertaistaisi tämän sähkön kulutuksen Suomessa. Ja sen päälle tulisi kaikki tämä vihreään vetyyn liittyvä moninkertaisuus sähkön kulutuksessa, joka saattaa johtaa tähän LUT-yliopiston ennustamaan 1000 terawattituntiin. Täytyy muistaa, että globaalisti me ollaan ihan alussa tämän uusiutuvan energian kehityksessä. Viime vuonna aurinkoenergialla tuotettiin globaalisti alle 5% sähköstä. Ja ennusteissa 2050 puhutaan lähes 50% sähkön tuotanto-osuudesta. Tämä on aivan loppumaton niin kuin työmaa. Viime vuoden investoinnit uusiutuvaan energian tuotantolaitoksiin maailmalla oli noin $500 miljardia. IRENAn alan kansainvälisen etujärjestön näkemys on, että se on vain noin puolet tai 1/3 vaadittavista investoinneista pysyäksemme tällä 1,5–2 asteen kehitysuralla vuoteen 2000 mennessä. Jos joku sanoo, että vihreä siirtymä on pysähtynyt, niin kannattaa miettiä hetken. Hannulla oli kommentti. Joo, ei siis todellakaan maantienopeutta kannata kiertoliittymän kohdalla mitata, että nyt on semmoinen kiertoliittymän tilanne siinä, että se menee kyllä ohi tuo asetelma aika pian. Ehkä tuo riittää tässä vaiheessa. Joo. Nostan pari muutakin julkisuudessa esille ollut, te voitte kuivata ne saman tien. On pelätty, että raaka-aineet loppuu, tai sitten on pelätty, että Yhdysvallat vie kaikki investoinnit, koska he tukevat niin voimakkaasti tämän alan investointeja. Mitä kommentoitte näitä, vaikka lyhyet kommentit? Petteri. No, jos ajatellaan tätä Yhdysvaltain keskustelua, niin maailmahan on polarisoitumassa ja alueellistumassa ja jokainen alue katsoo sitä omaa tulevaisuutta ja varmistaa, että on olemassa kaikki se, mitä tarvitaan, että me voidaan toimia itsenäisesti. Toki niin kuin tuossa Elina Valtonen sanoi, niin näitä strategisia hankintasopimuksia tehdään EU:nkin ulkopuolelle, mutta kyllä tämä tilanne on sama EU:ssa, että meidän täytyy taloudellisesti ja myös puolustuksellisesti löytää itsenäisyyttä siihen, mitä on ennen ollut. Ja kyllä tämä USA-suunta antaa sille vauhtia, toivoisin, koska meillä on Kiina ja meillä on Intia ja muitakin alueita, jotka kaikki menee niin kuin omiin blokkeihinsa. Se, että riittääkö materiaalit, niin aika paljon tilanne on myös se, että niitä materiaaleja ei ole oikeastaan etsitty aikaisemmin, koska nyt on sellaisia materiaaleja tarvitaan, mitä ei aikaisemmin ole paljon käytetty. Näyttää siltä, että riittää. Mitäs muut? No, toki tämä on haaste ja me joudutaan paljon enemmän perustamaan kaivoksia tämän vihreän siirtymän toteuttamiseksi, jolloin taas siinä on Suomelle loistava mahdollisuus. Meillä on kestävän kehityksen kaivosteknologiaa tässä maassa valtavan paljon vietäväksi. Sitten me joudutaan kierrättämään näitä entistä enemmän, mutta meillä on myöskin tiede- ja tutkimusapuna, eli kaikki näyttää siltä, että yhtä lailla tuulivoiman, aurinkovoiman kuin energianvarastointijärjestelmien materiaalitehokkuus paranee jatkossa merkittävästi. Ja sitten on yksi jokeri vielä Suomelle, tämä on vähän ehkä ristiriitainen asia, mutta GTK-selvitykset näyttää, että Suomella on Euroopan suurimmat vihreän siirtymän mineraalit hyödyntämättä. Onko meillä kansakuntana rohkeutta tehdä se kestävällä tavalla? Mutta siinä voisi olla toinen tukijalka Suomen uudelle geopoliittiselle strategialle. Miksi tätä maata kannattaa muidenkin puolustaa?
Hannu. Siinä tuli noita edellytyksiä niin kuin valtavan hyvin edellisissä puheenvuoroissa, mutta sen haluaa vielä sanoa, että toivottavasti meillä valvovat viranomaiset eivät ikään kuin ammu meitä itseämme jalkaan, että nyt on esimerkiksi sähköverkkojen tuleva valvontamalli kehityksessä ja todellakin tällä hetkellä ei ole oikea hetki panna niitä infrainvestointeja niin kuin ahtaampaan rakoon. Nyt on se aika, jossa pitää kerta kaikkiaan rakentaa sitä infraa. Ja sen verran niitä luonnoksia katsoneena, niin kyllä nyt voimakas viesti on, että siellä taitaa olla virheitä, jotka kannattaa korjata ennen kuin ne tulee voimaan. Haluatko Elina lisätä jotain? Mennään vaan eteenpäin. Joo, no. Niin lähinnä tuo just, että Hannu viittaa EUn regulaatioon. Ja nyt tässä on hirveä häsääminen ollut, kun on yhtäkkiä saatu näitä vihreän siirtymän aloitteita ja regulaatioita liikkeelle. Ja sitten kun ne ei kuule synkronissa, esimerkiksi vaikka nyt nämä synteettisten polttoaineiden markkinoiden regulointi, 2030 pitää sekoittaa 1%, mutta kaikki nämä investointituet, RRF-tuet, niin ne pitää käyttää 26 vuoden aikana siihen mennessä. 4,5 vuotta jää aikaa niin kuin investoinnille, jolle ei ole markkinaa. Niin eihän ne toteudu. Ja meillä oli energiatehokkuusdirektiivi, josta ei vieläkään lopullista tulkintaa siitä, että siellä pitäisi 11,7% vähentää energiakulutusta, kun me ollaan 10-kertaistamassa sitä nyt täällä. Ja tämä nyt on tämä viimeinen tämä verkkoregulaatio, missä sitten tehdään regulaatiota aiheista, joka estää taas niin kuin kehittämästä tätä. Niin nämä on tavallaan jollain tavalla nyt siinä tilanteessa, että meidän pitäisi pystyä pitemmällä aikavälillä Suomestakin vaikuttamaan siihen, kuinka tätä regulaatiota kehitetään, niin että meidän kokonaiskilpailukyky kehittyy mahdollisimman nopeasti Euroopassa. Joo, itse asiassa tämä Hannun viittaama Energiaviraston uusi valvontamalli, jonka varsin selkeästi otit kantaa jo, niin sen lausuntokierros päättyy huomenna. Ja aurinkoenergia-alalla olemme hyvin tiukan kannan ottaneet. Me ymmärrämme toki, että siis siinä on pohjimmiltaan kysymys siitä, että minkälaisen hinnoittelun viranomainen sallii näille uusille investoinneille. Ja nyt siellä ollaan laskemassa tämän hinnoittelun pohjaksi vanhat tehdyt investoinnit hankintahintaan, ei nykyarvon pohjalla, jolloin on lähes mahdotonta investoida niin kuin näiden antamalla laskupohjalla tulevaisuuteen. Ja se on tietysti hyvä tarkoitus taustalla estää ryöstöhinnoittelu niin kuin sähkön siirrossa. Mutta samaan aikaan se, kuten Hannu sanoi, mahdollisesti pysäyttää sähkön siirron investoinnit monella julkisella ja yksityisellä toimijalla. Ja tätä me ei alana missään nimessä haluta. Joo, Petteri. Onneksi tässä EU-sakin tuntuu aina lopulta järkivoittava. Se vie aika pitkään aikaa, mutta tässä on niin kuin ongelma se, että me ollaan Pohjoismaissa paljon edellä energiajärjestelmän, puhtauden, infrastruktuurin ja muiden kanssa. Me ollaan Suomessa, Ruotsissa, Norjassakin tosi hyvässä asettelmassa siinä. Ja Keski-Eurooppa on perännyt kaikki rakentanut tämän kaasun varaan. Ja nyt sitä kaasua ei ole. Ongelmahan on siellä, että mistä saataisiin sitä sähköä. Meillä ei ole sitä ongelmaa, vaan me mietitään, että miten me jalostettaisiin sitä sähköä. Ja tässä on niin kuin iso ero Keski-Euroopan ja meidän välillä. Ja tämä ehkä johtaa osittain näihin regulaatiokysymyksiin. Hannu. Niin jollain tavalla, niin kauan kuin energia-ala on seurannut 50 vuotta, niin suomalaiset on ajatelleet, että meidän on se, minkä verran me tarvitaan. Ja se on niin kuin väärä ajatus. Pitäisi ajatella, että on se energia sitten sähkönä tai vetynä, niin se on hyödyke siinä, missä mikä muu tahansa. Ja rakentaa sitä niin kauan, kuin se on kilpailukykyistä. Jos meillä on enemmän, niin myydään pois, tehdään siirtoteitä niin paljon, että me pystytään kauppaa käymään. Silloin me saadaan referenssi kansainvälisiltä markkinoilta siihen, että ollaanko me sen energiahyödykkeen kanssa kilpailukykyisiä. Samalla meillä tulee tämä niin kuin geopoliittisen tilanteen, mikä on Suomelle tärkeä kysymys, niin tämä omavaraisuuskysymys ikään kuin automaattisesti ratkaistua. Että olisi paljon parempi olla 30-40% yliomavarainen kuin että me ollaan aina niin kuin ostamisen varassa. Kriisitilanteessa ollaan silloin ongelmissa. Ja tämä ratkaisisi niin kuin varsin monta kysymystä ja kannattaisi varautua tämmöiseen. Petteri. Niin tärkeintä on niin kuin huomata, että meillä on älyttömän iso mahdollisuus. Tämä ratkaisee kaikki ilmasto- ja muut kysymykset ihan automatiksin sivussa. Meillä on ollut niin kuin pitkä aikaa driverina, että Suomen on pakko vastata näihin ilmastokysymyksiin. Me vastataan 10-kertaisesti näihin ilmastokysymyksiin. Ne menee niin kuin ohi mennessä tässä, kun tehdään vaan tästä energiasuurvaltaa. Hienoa.
Martti. Vielä tähän, että mistä pitää olla huolissaan. Minusta käsiteltiin aika selkeästi tämä, että onko tämä kiertotie nyt iso ongelma vai ei. Ei ole, se me voidaan hoitaa. Mutta huolestuneempi olisin tällä viikolla julkisuuteen tulleesta tiedosta, jossa EPVn hanke Pyhäsalmen kaivoksen yhteyteen rakennettavasta pumppuvoimalasta pantiin jäihin investointikustannuksen korkeuden ja korkeiden korkojen takia. Koska tämän tyyppistä säätövoimaa me tarvitaan ja tämä vesipumppuvoima, eli nostetaan vesi tietylle korkeudelle, vaikka uusiutuvalla energialla sitten kun tarvitaan, niin rysätetään se alas sieltä. Kun Suomessa ei ole luonnollisia, me ei ole Alppimaa, meillä ei ole luonnollisia korkeusjärviä, meillä on kaivoksia. Tämä olisi ollut aivan loistava ratkaisu Suomeen. Ja mä toivon, että tämä ei nyt jäädytä näitä muita käynnissä olevia ja valmistella olevia vastaavia ratkaisuja. Hyvä. Käydään vielä sellainen lyhyt kierros, että puhutaan toimenpiteistä, koska mehän luvattiin, että me ratkotaan kaikki ongelmat tänään tässä, tai te ratkotte. Niin kysyisin, että mitä tämä nyt vaatisi käytännössä, että me emme hukkaa tätä tilaisuutta? Että mitkä on teidän mielestä nyt tärkeimmät toimenpiteet, jos jokainen kiteyttää? Petteri aloittaa. Tärkeintä on vaan panna vauhtia tähän ja uskoa, että tämä on mahdollista. Samoin luontoasioissa mä sanoin, että se on se uskallus. Tämä uskallus on niin tärkeä kysymys, että siihen ei mikään muu mahdu samalla. Et ehkä yhden pienen huolenaiheen laittaa, kun miettii, että kuinka paljon Euroopassa on teollisuutta, niin sieltä päin katsottuna se teollisuus katsoo tätä Suomea sillä lailla, että hei, ne tarvii Venäjälle korvaajan, että sieltä on tullut kaasua, nyt pitää saada sitä energiaa ja Suomi asettuu siihen asemaan. Ei ne ole halukkaita ensisijaisesti siirtää sitä tuotantoa tänne, vaan ne on halukkaita, että sille tehtaalle, joka siellä on, niin täältä tulee, että Suomi on heille uusi Venäjä. Ja sieltä kautta meidän pitää se EU-lainsäädäntö myös katsoa aika huolellisesti, että miten sitä sovelletaan, että meillä varmasti on mahdollisuus 10-kertaistaa tämä energia, että meillä ei ole juridista estettä siihen. Säilytetään nykyinen viranomaisten läpinäkyvyys, tehokkuus ja mutkattomuus, ennustettavuus uusiutuvan energian kehittämisessä, ei tuoda liian monimutkaisia uusia hallintohimmeleitä päälle. Yksi asia, kun kuitenkin itse on investointeja vienyt läpi, kehittänyt ja toteuttanut tuulivoimassa, niin sijoittaja tarvitsee sen inteikin tai ymmärryksen siitä, mikä on se tuotto. Ja tämä on tosi monimutkainen, että tämä energiajärjestelmä ja tämä sähkömarkkina ja siihen liittyvät asiat tulee vielä monimutkaisemmiksi. Ja tämä on, puhun nyt tutkijan näkökulmasta, niin asia, jota pitäisi paremmin mallintaa ja kyetä näyttämään toteen, että minkälaisilla erilaisilla varastoilla, niin kuin vaikka se pumppuvoimalaitos, niin tulevissa markkinatilanteissa sillä olisi riittävä kannattavuus, se investointi kannattaa tehdä. Ja tätä tulisi vielä eteenpäin, tätä mallinnusta. Tämä tuli myös siellä Fingrid Gasgrid tilaisuudessakin, että tätä mallinnusasiaa pitäisi viedä eteenpäin. Ja me tietenkin tehdään sitä mielellä. Hyvä. Ehdotan, että siirrytään nyt yleisökysymyksiin. Niitä on varmasti tullut runsaasti ja voidaan aloittaa tämä livenä. Mikrofoni tulee. Ole hyvä. Joo, Heimo Lehmämo on nimi ja kiitos panelistille. Tämä oli mielenkiintoista kuunneltava. Tämä oli hyvin tuotantokeskeinen tämä panelisti. Mun mielestä tässä on tämä prosessi ei ole vielä valmis. Jos mä olisin niin kuin sijoittajana sijoittamassa johonkin tuulivoimalaan tai jonka tuotanto tai tuotot vaihtelee päivittäin, niin kyllä se tuntuu aika vaikealta ja riskikkäältä sijoitukselta. Sama koskee aurinkoenergiaa. Jos meillä aurinkoenergia tulee kesällä, jolloin periaatteessa sähköhinta on halvin. Eli tässä periaatteessa pitäisi rakentaa tämä ketju valmiiksi, että tuotantoa on, mutta se tuotanto varastoidaan ja sitä käytetään tasaisesti, jolloin sitten periaatteessa tiedetään, tähän jo viitattiin, tiedetään, että mikä se energian hinta on tulevaisuudessa. Tämä johtaa niin kuin siihen investointeihin, jotka on loppujen lopuksi keskeisin asia. Ei tämä tuotanto, vaan nämä investoinnit, jotka käyttää tätä aurinkoenergiaa. Petteri. Otetaan esimerkki. Jos Imatran tehtaiden biohiilidioksidituotanto on 2 miljoonaa tonnia vuodessa ja siitä voidaan tehdä metanolia 1,5 miljoonaa tonnia, jonka arvo voi olla noin 1,5 miljardia liikevaihtona. Ja jos yritys, joka aikoo tehdä tämmöisen investoinnin, vaikka sen investoinnin hinta olisi 2 miljardia,
Niin kuka tekee semmoisen investoinnin, jos se ei varmista sitä raaka-ainetta itselleen pitkäksi aikaväliksi? Ja tämä tarkoittaa sitä, että tuottajien, jotka tuottaa sähköä, pitää tehdä pitkäaikaisia sopimuksia sähkön tuotannosta niille, jotka kuluttaa sitä. Ja niitä tehdään käsi kädessä, jolloin syntyy molemmille puolille ne investoinnit ja häviää se riski kummaltakin puolet siinä investoinnissa. Ja tämä tulee tapahtumaan väkisinkin. Ei tämän markkinahinnan perässä on aika vaikea investorissa selittää 20 vuoden päähän, että se markkinahinta nyt menee tälleen. Olen tehnyt sitä ja ei se anna me ihan niin kuin halutusti. Hannu. No, tuo on hirveän hyvä kysymys, kiitos siitä. On pakko tuoda niin tämmöinen myönteinen signaali, että ei voi julkisuuteen kertoa muuta kuin sen verran, että 2 varsin suurta investointia on päätetty ihan vastikään, jotka liittyvät nimenomaan tähän kulutukseen. Olemassa olevan energiakäytön muuttamista sähkön käytöksi. Ja se on johtanut niin kuin isoihin verkkoinvestoihin. Tämä on niin kuin, mä olin paljon enemmän huolissaan juuri tästä kysymyksestä vajaa vuosi sitten, mutta nyt näyttää siltä, että siellä on niin kuin vahva herääminen, mutta kyllä se vaatii sen todella, että kyllähän täytyy sieltä kysyntäpuolelta ruveta löytymään niitä investointeja, että muuten tämä balanssi ei niin kuin pelaa. Se on fakta. Joo, tällä hetkellä tartut ihan oikeaan asiaan. Yleistyy koko ajan alalla sekä aurinko- että tuulivoimalassa näiden pitkäaikaisten sähkösopimusten tekeminen jo ennen kuin sitä voimalaa lähdetään rakentamaan. Eli itse asiassa tällä hetkellä ei varmaan yhtään isoa tuulihanketta tai todella isoa aurinkovoimahanketta tehdä, ellei keskustella jo suomalaisten ja kansainvälisten sähkönkäyttäjien kanssa näistä power purchase agreementeista, jotka tulee, ja myös toistepäin nämä Suomeen tulevat teolliset toimijat ei suostu tulemaan, ellei ne saa näitä sähkösopimuksia lähelle rakennettavien uusiutuvan energian tuotantolaitosten kanssa. Onko toista live-kysymystä? Toista tilaisuus. Okei, otan verkosta. Täältä on kysytty, että mitkä ovat panelistien vinkit siihen, miten teemme tästä koko Suomen yhteisen jutun sellaisen, josta kokea yhdessä suurta ylpeyttä, ymmärtäen vaikutukset kansakunnan vaurastumiseen. Kuka haluaa aloittaa? No, minä voi aloittaa. Aina valmiina. Tämä on se hyväksyttävyysasia, josta äsken sanoin kanssa, että tämä hyvinvointi ja mistä se syntyy, sehän syntyy loppujen lopuksi verotuloista, joilla me pystytään niin kuin pitämään palvelut hyvänä, asuttamaan tämä maa ja ihmisillä on töitä ja niistä tulee sitä veroa. Nämä investoinnit tuottaa samalla tavalla yhteiskuntaan rahaa ja jos ajatellaan sitä, missä niin kuin negatiivisessa kierteessä me ollaan oltu, niin tämähän on niin kuin vaihtoehtoiselle positiivinen kierre. Ja tämä on todellakin niin kuin uskon asia. Tämä on tehtävissä ja ihmisille pitää tämä asia selittää. Tämä disseminointi, meillä puhutaan täällä tiedepuolella, että pitää nämä tulokset yrittää niin kuin kansantajuista ja julkista ja kertoa niistä. Me on ollut apulehjä, me on ollut tekniikan maailman kaiken näköisissä haastatteluissa. Ihan sen takia, että niin kuin tämä olisi saatavissa ymmärrettävää muotoa. Mikä tämä mahdollisuus on? Mitä Elina sanot? No jos me katsotaan tätä kuvaa, mikä tässä on tässä takana, niin tämä luonto on suomalaisille edessä tällä hetkellä. Edessä, no niin, anteeksi. Aika semmoinen tärkeä osa meidän kansakunnan identiteettiä ja myöskin hyvinvointia. Ja sitten toisaalta se on myös näille hankkeille semmoinen tietynlainen sosiaalisen hyväksyttävyyden aspekti. Eli se ei ole pelkästään se, että meillä on joku kansainvälinen tavoite tai kansallinen tavoite tai joku tietty numero sille biodiversiteetille, vaan se on niinku semmoinen isompi identiteettiasia, mikä mun mielestä meidän kannattaa nostaa ihan melkeinpä ykkösasiaksi tässä. Saahan ne kantterilta korvasinit ja kaikki niin sieltä hyvin kerättyä. Kyllä. Mitä Hannu, mitä tehdään? Tästä tulee yhteinen asia. Niin paljon puhetta ja viestintää, että ymmärrys lisääntyy tähän kokonaisuuteen. Martti. Samaa mieltä, avoin keskustelu yhteiskunnasta tässä, mutta tavoitteeksi mä asettaisin sen, että me nähdään, että tämähän ei ole niin kuin Suomen asia, vaan tämä on kaikkien yhteinen asia. Uusiutuva energia on jotain, jota me joudutaan tekemään kaikkialla maapallolla, jotta tämä pallo pelastuu. Joillakin alueilla, kuten Suomessa, on edellytykset tehdä sitä paremmin ja kestävämmin kuin muualla. Me varmaan hallitaan uusiutuvan energian tuotantolaitosten kehittäminen luonnon, biodiversiteetin, hiilinielujen kannalta kestävämmällä tavalla kuin monella muulla alueella maailmalla. Miksi me kannettaisiin tätä vastuuta ja olla oikeasti aidosti ylpeitä siitä ja nautita sen tuomasta taloudellisesta hyödystä? Täällä on kysymys, mistä ulkoministeri Valtonenkin viittasi.
Ovatko valtiovallan tuet riittäviä, koska useat orastavat investoinnit näyttävät menevän muihin maihin? Taas ollaan siinä, että mitkä on sen investoinnin kustannukset. Ei investointikustannus, vaan otetaan se 20 tai 40 vuoden kassavirta. Ja jos se sähköhinta on 2,5-kertainen Saksassa verrattuna siihen, mitä se on Suomessa, niin meillä on kilpailuetu. Se on selvä juttu. Ja tämä on tavallaan niin kuin se ongelmatiikan ydin, että vaikka kuinka paljon annetaan nyt niille investointitukea niille investoinnille Euroopassa, jos ne perusparametrit sille kannattavalle toiminnalle ei ole se 20 tai 40 vuoden yli kestäviä, niin kilpailukyky ei ole riittävää, ne häviää. Ja tämä on tavallaan, että me ehkä tuhlataan aika paljon rahaa näillä investointituilla semmoisiin asioihin, jotka onkin kannattamattomia isossa kuvassa. Haluatko joku kommentoida, Martti? Joo, siis tällä hetkellä uusiutuva energia maailmalla ja Suomessa toimii markkinaehtoisesti. Me emme tarvitse julkista rahoitusta tähän. Ja minusta Suomen kokoisella valtiolla, kuten ulkoministerin totesi, ei ole halua lähteä tähän subventiokilpailuun. Miksi mennä toimivaa markkinaa sotkemaan? Käytetään Suomessa nämä rahat. Toki voidaan käyttää demonstraatiohankkeiden tekemiseen, on se iso riski, mutta tämä perustuotanto, siihen me ei tarvita julkista rahoitusta. Käytetään ennemmin nämä rahat vaikka nuorten mielenterveyshaasteisiin ja vanhuspalveluiden puolelle. Täällä on kysymys, että mitä asioita kansallisissa regulaatioissa ei kannata tehdä, mikä johtaa vihreän siirtymän mahdollisuuksien menettämiseen? Petteri? No hallitusohjelmassa oli mun käsittääkseni niin kuin draftattu niin, että uusiutuvan energian investointien pitäisi myös toteuttaa nämä mahdolliset energiavarastoinvestoinnit tähän säätöön. Ja niitä ei pidä koplata. Yleensäkään näitä investointeja ei pidä koplata keskenään, vaan markkinahan ratkoo nämä tarpeelliset investoinnit. Ja jos niitä sitten ruvetaan rakentamaan, niin siitä tulee siitä tuulivoimainvestoinnista, aurinkovoimainvestoinnista hankala investoijan näkökulmasta. Sitä on vaikea ymmärtää, että mistä taas ne tuotot tulee. Sen takia ne pitää erillisinä. Ja niin kuin sanottu, niin tuolla sähkömarkkinan hintavaihteluilla löydetään se, kun mallinnetaan kunnolla, niin se ymmärrys siihen, että mitkä nämä varastoinvestoinnit ja säätöinvestoinnit on kannattavia. Ja toisella puolellahan se on se kulutuksen säätö. Ei käytetä sitä sähköä silloin, kun se on tosi kallista. Siellä on myös tämä kulutusjousto. Salissa oli äsken myös lisää käsiä pystyssä. Siitä, ole hyvä. Joo, Ossi, päivää. Olisin kysynyt sellaista, että kun tästä tuulesta ja energiasta tehdään sähköä, ja sitten sähköstä tehdään vetyä, ja vedystä tehdään taas sitten sähköä, niin mikä se logiikka on? Onko se mitään muuta syytä kuin se, että se energia voidaan välivarastoida ja siirtää toisella tavalla? Onko mitään muuta perustetta? Välillä muille. Kuka on? Hannu? Joo. Kyllähän siinä niin kuin vetyä itseään käytetään niin kuin kohtuullisen paljon. Sanotaan, että vedyllä on vielä lisää sovelluksia, joita jo olemassa oleva teollisuus, vaikkapa nyt terästeollisuus ja muuta, kun ne lähtee puhdistamaan sitä lopputuotetta, niin se kysyntä on Suomessakin aika kova, puhumattakaan siitä, mikä Euroopasta löytyy silloin, kun nykyisin olemassa olevaa käyttöä muutetaan ympäristön kannalta ystävälliseen muotoon. Tämä niin kuin siihen ensimmäiseen osuuteen. Sitten kyllä sekin on aika kova juttu se käyttäminen vedyllä ja sitten koska säätökapasiteettia tarvitaan. Pitää muistaa, että silloin kun kovasti tuulee, niin sähkömarkkinoilla hinta on tyypillisesti nolla, jopa niin, että joudut maksamaan kun tuotat. No eihän silloin kannattaisi tuottaa. Ja vaikka siitä häviöt olisi kuinka suuret, kun se käytetään vetynä ja sitten palautetaan, sieltähän voidaan mennä ammoniakiksi, polttoaineeksi, sieltä voidaan tulla metanoliksi, eli sieltä vedystä palautua jo käytössä oleviin polttoaineisiin. Mutta myös niin kuin se, että jos sä oot nollalla tehnyt, niin vaikka sä puolet häviät siitä, niin nollahan se on edelleen. Siis matikka opettaa, että 8 kertaa 0 on edelleen 0. Eli se on siitä huolimatta halpaa sitten, kun se palautetaan takaisin. Että kyllä sekin intensiivi on aika vahva, kunhan me päästään siihen. Että tässä siinä on vaan tämmöisiä isoja esteitä, vaikkapa elektrolyysi näyttää olevan aika massiivisena vasta kannattavaa ja sen takia täytyisi aika rohkeasti. Jos jonkun aloitteen tässä heittää, niin on se, että
Jos jotakin sillä tuella rakentaa, niin kyllä mä lähtisin etukenossa rakentelemaan niitä vetyputkia isollakin riskillä. Et se, että jos ne eivät toteudu, niin silloin geopoliittinen tilanne on mennyt siihen malliin, että meillä on vielä muita paljon isompia ongelmia. Et siinä mielessä niin siinä olisi semmoinen, johon riskiin uskaltaisi lähteä, mutta se on varmaan sen realisoituminen niin kaukana, että itse ei ole enää sitten lopputulosta katsomassa. Martti. Jos katsoo näitä vedyn houkuttelevempia kaupallisia sovelluksia, niin ykkösenä tällä hetkellä tulee kuitenkin raaka-ainekäyttö. Meillä on olemassa jo perinteistä vedyn tuotantoa yli 100 miljoonaa tonnia maailmassa, ja sekin pitäisi vihertää. Se on aivan valtava sähkösyöppö jatkossa. Me voidaan toinen 100 miljoonaa tonnia rakentaa uudelleen raaka-ainekäyttöön erilaisiin kemianteollisuuden tuotteisiin. Ja näissä tämä vihreä veto on hyvin kilpailukykyinen, mutta nyt sä tartut oikeaan asiaan silloin, kun puhutaan tästä eestaas menemisestä. Sähköä käytetään vedyn tuottamiseen, jota käytetään sähkön tuottamiseen, niin silloin vedyn energiakäytössä, joka on toinen puoli tätä tarinaa, on tällä hetkellä kova kilpailutilanne ja silloin me tarvitaan Hannun peräämiä suuren mittakaavan elektrolyysereitä, joissa on vielä matkaa niiden kustannustehokkuuden parantamiseen, mutta yleensä se toteutuu vasta, kun kapasiteetti tuplataan vuosittain, niin kustannuksetkin putoaa, mitä Petteri, 20%. Joo, hyvä Petteri. No, jos kaksinkertaistetaan volyymi, niin noin 20% putoaa silloin teknologiakustannus. Mutta tähän, jatkan tästä Hannusta, että 0 teet ja 100 myyt, niin eikö se ole ihan kannattavan kuulosta bisnestä? Tämähän on tämä peak power on sellainen, mikä meidän mallinnuksen mukaan, niin sitä ehkä noin 3% tarvitaan järjestelmässä, mutta silloin kun sitä tarvitaan, niin siitä saa hito hyvää hinnan. Ja tämä on se juttu, minkä takia, että jos se todella haluaa rakennat sitä ja pidät varastossa ja sitten sen jälkeen tuotat uudelleen sähköksi, niin siitä tulee voitto. Se on vaan se kysymys taas kerran mallintaa sen tuotantolaitoksen kannattavuus siinä 3% käyttöajalla siitä 8000 tunnista. Tämä on niin se hyvä kysymys taas. Siellä oli vielä äsken käsi pystyssä. Joo, kiitos. Puhtaan energia ja tämän vedyn tuotantohan on välttämätöntä. Ja toivotaan, että poliitikot ja niin edelleen EU ei saa tästä sellaista sotkua, että tästä muodostuisi joku uusi sote. Mutta toivotaan. Panelistit on saanut vähän sellaisen käsityksen tässä, että Suomi on aivan erinomaisessa asemassa, että kilpailijoita ei juuri ole, mutta miten se nyt on sitten nämä Etelä-Euroopan maat? Niillähän on aurinkoa 90% vuodesta, on aurinkoisia päiviä ja niin edelleen. Miten se vedyn tuotanto siellä ja sen myyminen sitten muihin maihin ja miten Suomi asettuu tässä kilpailussa kilpailukykyiseksi? Tuo oli hyvä kysymys ja tuosta korkean portfoliosta näkee, että on niitä muuallakin niitä kannattavia paikkoja kuin Suomessa. Eli nehän on aina projektikohtaisia asioita. Eli onko tällä projektilla näillä kehitys- ja käyttökustannuksilla ja mahdollisilla tuotoilla niin järkevää investoida. Että kyllähän niitä tulee muuallekin ja Espanja ja Euroopassa on vahva maa tuulivoiman ja aurinkovoiman osalta muun muassa. Mutta sanotaan, että jos se 10% voisi tulla Suomesta ja 15% kilpailukykyisestä Ruotsista, ja jos norjalaisetkin älyäisi, että ei sitä fossiilista kannattaisi niin paljon tehdä, vaan että se 10% voisi tulla sieltä, niin tämä järjestelmä Euroopassa, niin 35% Euroopan sähköstä voitaisiin tuottaa Pohjoismaissa. Ja silloin varmaan kannattaa meidän itärajaa puolustaa eurooppalaistenkin, minkä Martti sanoi tuossa aikaisemmin. Ja täytyy muistaa, että tällä hetkellä jo nykyisen uusiutuvan energian ansiosta Suomessa on Euroopan halvin sähkö. Se on todella houkutteleva asia teollisuudelle. Hyvä, kiitoksia. Valitettavasti siellä on paljon kysymyksiä vielä, mutta täytyy mennä ohjelmassa eteenpäin. Ja panelistit ovat täällä tilaisuuden jälkeen. Voitte vapaasti rääkätä heitä, ovat sitä varten täällä, mutta me menemme ohjelmassa eteenpäin. Kiitos panelisteille tähän asti. Kiitos. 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 And now I would like to introduce two Korkia international experts. Welcome Christina Sweet, Investment and Sustainability Director, and James Spooner, Head of M&A. Please tell us first what Korkia is doing internationally and what is your role. Please, James. Thanks very much, Anu, and thanks everyone. Great to be here, and thank you very much for switching to English. This, on my behalf, that's going to make this much more interesting, I think. So what's Korkia doing internationally? I think as you saw from UC at the beginning, we're doing lots of things internationally. So Korkia is a Finnish company, but we're very much operating globally.
We're investing and have local teams in 8 markets across Europe, North America, and Latin America. So yeah, very active internationally. On my part, I run Corkia's London office and sit on the executive team as head of M&A. My background's in finance. I did 10 years with the US investment bank Goldman Sachs, and then for the last 5 years have been investing, advising, and working in the energy transition finance space. Okay, thank you. Christina. Yes, so very nice to be with you all. I'm responsible for the sustainment business within Corkia, doing our best to contribute to a healthy and safe environment. But I'm also responsible for our Canadian investment. I happen to be from Alberta, which is a bit of a privilege that I get to live in Finland and work in my home province. I've also been working with James and a number of our Corkia colleagues on the new markets, so analyzing how Corkia looks at new markets and where we want to go next. Thank you. What similarities or differences do you see between different international markets and Finland? James. So I think first thing to say is we see a lot of similarities in the renewable energy space across all of the markets we're in, and I think that largely comes from a macro level. So maybe 2 things I'd like to say is that energy policy is most countries from and regions look at energy policy on a similar way, which you've probably heard of the energy trilemma. So trying to solve for sustainability, so producing clean energy, energy security, obviously, protecting and producing homegrown energy, and the third one being affordability, so producing energy as cheaply as possible. So those 3 measures, sustainability, security, and affordability, drive the energy policy of most countries, and therefore we see a lot of similarities in terms of the challenges and the opportunities in lots of our different markets. The second thing is that Corkia's operates in the development phase largely of the renewable energy space, and developing a renewable energy generation project, whether or not it be solar or wind or batteries, is quite similar in terms of what you need to do. We think of it, there's broadly 6 things that you need to do. You need to secure land, you need to secure grid, you need to permit the project, so you need to get all your approvals, environmentals, things like that. Then, once you've done those 3, you need to secure financing to construct the project. You need to find someone to construct it and procure the things you need to construct it. And then you need a route to market. How are you going to sell that electricity? So PPAs or CFDs or selling it into the merchant market. So these kind of broad 2 things means that actually we see a lot of similarities. Obviously, as you dive deeper, there's many differences, but I think those are the main similarities. And Christina, how do you see? Very similar to James, but I think because Corkia has quite a broad reach across many jurisdictions, I think what we're able to see is that the life cycle is very similar in all of the markets, and because we have breadth across our markets, we're able to sort of predict is probably a strong word, but we're able to have some visibility in terms of what we're seeing next in the market and how we can react to those challenges or opportunities. And I think this is one of the biggest benefits that we have with such a broad reach, is that we're able to kind of ride the wave when we need to, but we're also able to pivot really fast. So the similarities across markets, their evolution, how we see, as in Hanu's slide here, where we see kind of the boom or the over demand, the big demands that are coming, we're seeing in a lot of the markets. And then we see kind of what happens after that as we start to see some policy discussions happening, changes in the regulations or submission times, et cetera. So we've kind of lived and breathed this in a few markets, and it's able to position us well, both in our current markets and when we're going forward to new markets. And maybe just to pick up on that life cycle point, I think that's a really good one. So we're working in countries who are at different stages of their journey towards net zero, or have different levels of renewable energy generation in their energy mix, and in countries with different resources. So we're in some countries that are have very high irradiation for solar, for example, which means that they're probably on their 2nd or 3rd wave of solar. So they probably started 10, 15 years ago, and maybe now they're on their 3rd or 4th wave, whereas some other countries, maybe Finland is now, and it's solar's new to that market, but what we can do is to apply what we've seen in those previous waves, into the new markets. And you do see this kind of life cycle, cyclical, thing happening in different markets. That's really interesting.
Maybe you could tell a bit more about how those differences are manifesting in the markets you're working in, Christina. Right. So just to kind of put in perspective, so when we talk Canada, we actually talk Alberta in this particular case. And to frame it out, so we're in the interior west side, and Alberta is roughly the size of 6 Finlands. So definitely bigger, but interestingly, only about 6 million people. So, and our capital city, which is sitting in about the middle of Alberta, is roughly the same latitude as Helsinki. So there are a lot of similarities between our environments. But what really caught my eye, and I've seen the FinGrid slide quite a few times, is that within the Alberta market, which by the way is leading Canada in its energy transition, over 70% of the renewable energy that was added to Canadian national totals came from Alberta last year. But we're also kind of at the peak of this curve. So we had a submission date in Alberta in August for projects. They were expecting about 5 to 6 gigawatts, and it came in just over 21 gigawatts. So we're seeing kind of this boom in terms of capability, what we can produce. And Alberta is an energy-rich province. We sit on the second largest crude oil reserve in the world, so energy is kind of everyday business to most Albertans. The transition is something that's very politically charged and interesting, but I think the critical thing, at least what I took away from the 21 gigawatts was in the queue, is our ability to produce energy, and I think that's very similar in Finland. We can produce way more in both countries than we actually need. And then the challenge becomes, how do we get that out? How can we export that? And I think that, you know, in Canada, in Alberta, we have the ability to quadruple our energy production. And so we need to be able to push this out. Just to kind of put the scale of the problem, the environment ahead of us, we're looking to electrify the globe. We're looking at about, from here to the sun, worth of power lines, just to give kind of a very concrete example, with an investment of about $21 trillion US. And so for countries like Finland or Alberta, provinces like Alberta, for us to be able to produce huge amounts of green energy and push it out with kind of the overall infrastructure development is just a huge win for jurisdictions that don't have the renewable energy resources behind them. So lots of similarities between Canada and Alberta and Finland, and we see a lot of similarities across the renewable processes themselves. Thank you, Christina. And James. Yeah, so if we switch from Canada to the UK and maybe a little bit of what are the similarities and difference between the UK and Finland. So there are quite a few similarities. I'd say both countries have very ambitious renewable energy net zero targets. You know, both governments have made, you know, some of the first to make, really ambitious targets of when we want to get to where we want to be. The energy mix in both countries is diverse. So both countries have a mix of energy, generation currently, spanning, wind, biomass, nuclear, solar. In the UK, we still have lots of coal and gas to get rid of. But our diverse energy mix, I think, is really important. Of course, hydro in Finland as well. Then I think we start to see some differences, of course, in these markets in terms of how things are playing out currently. The UK's still got a long way to go. We hit a peak this summer we had 48% of the electricity generation from wind and solar, or from renewables, of which wind and solar was the majority. So we've still got quite a long way to go to our target of 2035, having a full decarbonized electricity grid. The other main similarity, of course, is that wind is a great, source of renewable energy in both countries. So offshore wind is a big focus for the UK and the main probably renewable energy resource. Then now combining with onshore solar generation to balance that offshore. What lessons could Finland take from what you are seeing in those countries, or what mistakes should we avoid, Christina? This is always a bit of a dangerous one, but I would say actually what Alberta can learn from Finland is a very clear and concise messaging and policies around renewable energy. So it's a bit of a complexity in Alberta because we have the federal government and the provincial government, and
without going into the weeds of the politics here, that Alberta is producing about 32% of the national budget from its fossil fuels. And so it feels very protective of its industry, and therefore it has some conflict with the national policies when it comes to the green transition. And so the messaging that's coming from the government is really kind of, it creates a certain amount of complexity and sometimes uncertainty, because you have the federal government pushing for the net zero 2035 and the provincial government saying, well, we need to be able to do these things and it might take us a bit longer. And so from that perspective, Finland has been really consistent. I mean, there's been lots of discussions about how and when and these, but the guiding light has always been the same there. So I would say that we have something to learn from Finland in that perspective. Thank you. James? So I'd maybe pick up on three things, some good, some bad. So grid, batteries, and political environment. So if we start with the grid, I think obviously, from what I understood of the discussion, there was a lot of discussions about grid, and I think here we see a big difference between Finland's forward-looking approach on grid and the UK getting caught out by the rapid growth of onshore renewable energy generation development. And so we have a big problem on the grid in the UK at the moment. To give an idea, we have 600 projects, 200 gigawatts of projects in the queue. There's 64 gigawatts of generation at the moment, so that gives you an idea of the scale of that versus what there is. And the grid connection dates that developers are being offered are anywhere between 10 or even 15 years in the future. So this is a huge delay, a huge bottleneck in the system. And things are moving. It's crazy that it's kind of front page news. You read like mainstream newspapers, and people are talking about grid. I mean, this is very strange. But those things are moving. We are starting to see grid reform come into the market. But certainly, it definitely caught off guard on the grid front, and that's a main challenge for the market in terms of accelerating, reorganizing that queue, reinforcing the transmission lines, the distribution network. And all of this comes from the fact that the grid was not designed for the world we live in today. It was designed for a few small hubs, of generation and consumption. And now we have a very distributed energy system, both from generation and consumption. And so we need to change the way the whole system works. So grid is a main one, and I think Finland's a great case study on grid, and you can kind of use that case study abroad to say, look, if you took a forward-looking approach, you can reap the benefits of it. The second one is batteries, where the UK maybe comes out a little bit more favorably. The UK's been a market leader in BESS, in battery storage and long duration battery storage. They've had very kind of liberal policies in terms of opening up the market for flexibility for battery revenues. And so it's become one of the leading places to invest in standalone batteries, and anticipating to have 20 gigawatts of batteries on the system by 2030. I mean, that's a lot, and that's going to bring a lot of investment into the UK. It's coming with its challenges. We have the same huge influx of batteries. A lot of those projects are probably not real, not viable, but still it's been one of the leading countries for batteries, and it's something that we see, we've really taken a lot of that battery knowledge from the UK to some of our other markets where, batteries are now becoming a real priority as, in order to support the grid, in order to, balance the generation mix from renewables. And the last one is, political stability, instability. We've really had, challenges over the last 2 years in the UK with the political landscape in regards to energy. This probably comes back to my first point, though, to say, energy has become a very political topic. And if you look at those three things I mentioned earlier, sustainability, obviously, incredibly topical, energy security with our geopolitical environment, incredibly topical, and affordability. We have a cost of living crisis. So these three things means that it puts energy right in the forefront of national newspapers and, and general public opinion, which means it becomes a big political tool, and it's being used at the moment by the two main parties in the UK to kind of trade votes, and that doesn't make for an easy environment for industry, and certainly we've suffered a little bit, and the real worry is investor confidence. I think it was mentioned before. We strongly believe, and I hope everyone in this room's believe, we're on the train's left the station and we are going in that direction. So nothing's going to derail that.
However, investor confidence is very important. That investment needs to go somewhere. There are options for different countries where that money can go, and so for the UK, I think there's been some damaging, news flow over the last couple of years, and we even had a kind of mini debt crisis, right? Which is crazy for a country like the UK. And so political stability, is really important. Policies supporting everything is very important, and but it's also something we have to live with energy being such a high topic. And so yeah, we have an election next year, so let's see how that plays out. But between now and then, we're definitely going to have a volatile world in terms of those things. Okay, our last question. Overall, what do you see globally is the key bottlenecks or obstacles to achieving net zero? Shall I go? Here you go. While I've got the microphone. I think maybe I'll take a little bit of a different stand here and not talk about the typical things like grid. I think one thing that I'm very conscious of is public opinion. I mean, we need to take people along this journey. I think this is you see examples of this in particular in the US at the moment with all the ESG stuff going on, and we really need to make sure that the public, the general public, are coming on. Understand the reasoning why all of this needs to happen, and I think that's why actually the fact that energy security and affordability are coming higher up the agenda, not just the green agenda, is very helpful for this actually. But I think governments need to do a lot more on educating everyone about why this is the good thing. And yes, there are sacrifices, but that on balance it makes a lot of sense. The other thing that, from a really forward-looking perspective, supply chains are going to be a major problem. We need a lot of steel and a lot of different raw materials and industry to make this energy transition happen. And so definitely there's a lot of work needs to go into that space. And then the workforce. This is something again that we see a problem of in the UK. We'd love to put loads of solar on rooftops, but there's just not enough engineers to go and install those solar panels on the rooftop. So getting more people into this sector, encouraging the next generation to enter the clean energy sector, I think is super important, because there's all that money, all that trillions that people are speaking about needs to go into this space, and we need the people to do the work. Christian, what would you like to add? Well, very similar thoughts to James, and just to kind of contextualize, at least from my perspective, I'm fourth generation active energy worker. So as energy is a big thing in Alberta, all of my family in one shape or another is working in energy, and they're all in fossil fuel. So I'm the first in the green energy business. And I think the messaging piece is really critical. So I'm able to have dialogue with my family on green energy who are deeply rooted in fossil fuel business, and just those conversations start to shape their opinions and how they see. And I think if we had more leadership conversations that talked about the benefits and not drove fear, I think it would go a long way. I think to James's point about energy security and the cost of energy in Alberta, our minister is actually called Minister of Utilities and Affordability. So he has two jobs, and that's keeping costs down and driving the transition. So I think in that sense, it's really well placed and positioned for that. And then in terms of the workforce, giving an Alberta example again, oil and gas is huge, salaries are huge there. And we have, 18, 19-year-olds leaving high school making six figures. And when the government is not speaking in an overly positive way, always about renewables, we end up with people choosing a very obvious path, right? When that same path exists for green energy, same salaries exist, but because it's not spoken of with the same kind of pride, it by nature pushes people in maybe the more traditional path. So I think that we have an opportunity with the words we say, how we say them, who we say them to really do positive things. It's not just that we have, a company that I love and work for, Korkia, doing positive things. We need kind of leadership around the business saying those things as well. Thank you. It's a matter of heart. Now you have the opportunity to ask questions from James and Christina. Please raise your hand or put your questions in the chat box. Please. My name is Markku Elia. Thanks a lot for very nice perspectives internationally.
Grid has clearly been one of the focal points in the discussions today. How do you see the differences in grid ownership in different countries, and what kind of effect does that have on the willingness to invest in it? Yeah. Oh, okay. Yeah. Great question. And that varies a lot between different countries of how the grid is, operated, how it's organized, how the how the distribution networks and the national networks are regulated, and who those bodies are. I think, and there is some innovation in the market of grids being more privatized and investors looking like, look, there's a grid problem here, I can solve it myself. I'll build my own mini grid over here and attach the projects. And I think I'm a financier by nature, so I seem to think that that's a good thing if we can privatize a little bit, those things. But I do think what's important is that there's a plan. There needs to be a holistic plan for the country about how this stuff all fits together. It's very complicated. and I definitely don't understand all the different nuances of, it's a very complicated equation to solve. But I think, and certainly some of the investors that we work with, so some of the end operational infrastructure investors, they're investing, a lot in grids, and in particular, we've seen some big transactions happening with investors, taking large stakes in the grids of emerging more smaller emerging countries in order to get a better grip over that and to make those investments. But it does need to be regulated as well. So I think that's the challenge. Yeah, and maybe not speaking to the ownership piece, but at least the experience in several provinces in Alberta is using technology to sort of forecast. So using AI, for example, not just to look at kind of the generation and the consumption, but mapping in also population development, where FDI or other local investments are going, so that they can really look at where the investments should be made with a bit of foresight and not in a reactive way, which is happening in a lot of jurisdictions that we're in. And I think from Korkia's standpoint, what we're focused on is we spend a lot of time looking at the grid. If we're going to enter a new market, the grid is a large part. And so the question for us is, how can we develop projects, or which projects should we develop that can meet the constraints of the grid? So this means kind of including co-location. Batteries, looking at behind the meter, private wire opportunities, securing, corporate PPAs as well. And so I think you have to be a lot smarter now around your project development as well. And that's something that that us and our local teams are really working on. All right. More questions here. Okay. Here's a question from the web. What is the public's attitude towards renewables in Canada and the UK? Well, I mean, Canada is a huge country, right? So I think depending on what part of Canada, like in Quebec, for example, it's mainly hydro. So I don't know that energy discussion is the same across all of Canada. In Alberta, I would say that the public attitude is slowly changing. I mean, they see that there's business there, there's jobs there. And I think, as James said, I think most people acknowledge the train has already left. But it is a slow, hard grind because of the natural resources that we still have and how much they contribute to the overall finance of the nation. So I think we'll be lagging. We're definitely lagging in EVs and other electrification activities, but it's definitely improving. Yeah, I would say, I guess I've obviously highlighted public opinion as one of the things that I think we need to work a lot more on. In the UK, I'd like to, optimist by nature, so I'd like to say that the general people are, positive on doing what needs to be done from a climate change perspective. But I think there's a disconnect between that and daily real life decisions. In the UK, we have the NIMBY problem. I don't know if that translates, but not in my backyard. So yes, I'm very supportive of solar farm and wind farms, but I don't want to see it. I don't want it to be in my region. I don't want, I don't want it disrupting my life. So that is a major problem, in particular, as we look at onshore renewables being in the agricultural land of the UK. So that's a very, hot topic. Lots of, local opposition to projects. So we definitely have an NIMBYism problem. The other problem I see is that the public opinion debate around renewable energy and things, it tends to be focused on the consumer side of things. So the
the conversation normally goes to EVs or air source heat pumps, right? Which is, which is really the consumer side of things. And that's why I think we need to be kind of telling a bigger story of what we're doing across the board. There's a lot of good things to talk about. We've made huge strides in the last 10 years in terms of the amount of renewable, clean, decarbonization generation. But people tend to think of it is the government forcing me to sell my petrol car to buy an expensive electric car? And that's kind of, not the point. And I think, there is a point there where we should be maybe softening what needs to happen there, because that's, that will follow. And I think we can trust that if, when those new technologies, air source heat pumps, EVs, etc., are a better solution to what exists, both from performance and from affordability, then the public will come with and transition. So not throwing it down the not forcing it. So that, I think it's a complicated dynamic and one that's not helped by it being such a high political topic. But we're doing what we can here at Corkia as well. Any questions here? Right. I think it's time to say thank you for the panelists. Thank you. And luulen, että on aika lopettaa nyt, kuten sanottu, panelistit ja keskustelijat, asiantuntijat ovat täällä tavattavissa. Mutta nyt haluan kiittää lämpimästi kaikkia teitä, jotka olette olleet täällä paikan päällä, ja verkkolähetyksen katsojia. Kiitos yleisölle, kiitos hyvistä kysymyksistä ja toivon teille oikein hyvää päivänjatkoa. Kiitos.